Moikka moi, mä oon Olga-Maria ja tervetuloa mun videolle. Siitä kun mä oon tehnyt video on nyt 2 vuotta aikaa, vähän näppi. Ja oon aloittanut monta kertaa videon tekemisen, mutta joka kerta se on myös jäänyt. Siinä tulee sellainen kynnys, että mitä pitempään kuvaamatta, niin sitä vaikeammaksi se kuvaaminen alkaa muuttua. Ja nyt mä ajattelin, että nyt sen lisäksi, että mä kuvaan nämä videot, minkä mä oon tehnyt useamman kerran, niin mä voisin myöskin editoida. Mutta siis tosiaan laitoin justiin kämpän uuniin tulet, koska mulla on vapaa päivä ja mä oon viettämässä sitä luonnollisesti yksin metässä. Mä ajattelin tällä videolla kertoa teille, että mitä mulle kuuluu tiivistettynä, mitä on tapahtunut 2 vuodessa ja vilauttaa vähän elukoita. Mutta jos otatte jotain actionia ja hirmuisia kaikkia spektaakkeleita, niin niitä tällä videolla ei tule. Eli tää on oikeastaan aika tylsä, suunnattu lähinnä niille ihmisille, jotka on seuranneet mua aiemmin ja jotka nyt saattaa miettiä, että mitäköhän se puuhailee. Kun mä alun perin alkoin tekemään näitä videoita, silloinhan homman nimi oli se, että mulle maksettiin siitä palakkaa. No sitten pikkuhiljaa työkuviot muuttui, vaihtui työpaikka ja sitten miksi viimeinen video tuli 2 vuotta sitten, niin mä alkoin tekemään eduskuntavaalikampanjaa silloin keväällä. Ja siinä vaiheessa, kun alkaa tehdä niin kuin ihan oikeasti tosissaan eduskuntavaalikampanjaa, niin silloin ei kyllä kuvata videoita eikä editoida niitä, koska näiden tekemiseen menee aika paljon aikaa. Siirsin sitten nämä videot niin kuin vähän ehkä alitajuntaisesti sivumalle ja ajattelin, että kylläpä näiden vaalitohinoiden jälkeen sitten taas kerkiää kuvailla, että sittenhän sitä aikaa piisaa. Se vaalitohina oli niin kova, että rysähin eduskuntaan ja pääsin kansanedustajaksi sitten. Ja on ollut siitä asti kansanedustaja. Tuonne mä sitten meen sisälle. Siinä kun alkaa opetella täysin uutta työtä, täysin uutta rytmiä, siirtämään yhtäkkiä yhtä elämän osa-aluetta aivan toiseen suuntaan Suomea, niin se on aika niin kuin yllättävän työläs juttu. Mitä on tehnyt tänä päivänä, miksi mä nyt oon täällä, niin mulla on tosiaan vapaa-päivä ja mä lähdin sitten katselemaan vähän mettää, että näkyykö elukoita, miltä luonto näyttää helmikuisena sunnuntaina. On ollut mukava reissu. Olen käynyt asiassa parilla kämpällä ja sitten talollakin tässä matkalla ja tekee tosi hyvää oikeastikin. Nyt on kaminassa tulet. Mä ootan, että mä pääsen paistamaan makkaraa. Ensimmäinen tauko tällä retkellä, mutta kun siis tulee tämmöisiin paikkoihin talvella, missä ruukaa olla kesällä, niin se on aina yhtä kummallista. Ja tulee, aivan hirveä ikävä kesää. Että voisi olla paljon helpommin joka paikassa, kun ei tarvitsisi aina olla laittamassa puita uuniin ja muuta semmoista. Mua vähän huvittaa, että mä oon 2 vuotta miettinyt, että pitäisi tehdä video. Ja sitten ajatellut, että ei nyt ilikiä tämän näköisenä ja tällä lailla niin kuin jotenkin. Niin nyt sitten kun mä päätin alkaa kuvaamaan tämän videon, niin mä oon näissä mun kelekkakampeissa täällä kämpällä. No niin. Enää mennä taas ihan blörinäksi. Eli mun elämä on sitten koostunut niin, että niin kuin moni, joka on katsonut videoita aiemmin, tietää, että mulla on ollut aika monipaikkainen elämä. Niin samaan syssyyn, kun mä pääsin eduskuntaan silloin 2 vuotta sitten, niin mähän myös valmistuin filosofian maisteriksi. Opinnot on siinä suhteessa paketissa. Saisin Lapin yliopistossa vielä opiskella politiikkatieteitä, jos aikaa riittäisi, että sinne mulla on opinto-oikeus ja toivon kyllä, että ehtisin niitä opintoja jossain vaiheessa edistää. Mun monipaikkainen arkihan on rakentunut yleensä niin kuin Pudasjärven, Oulun, Rovaniemen akselille. Pudasjärvi on tietenkin niin koti ja se paikka, missä lähtökohtaisesti vapaa-aikani vietän. Ja nyt sitten tämä mun monipaikkainen arki on tietenkin muuttunut sillä lailla, että mulla on koti Pudasjärvellä, jossa on kyllä edelleenkin kaikki viikonloput. Ne työarjet tiistaista perjantaihin mä oon Helsingissä. Se kansanedustajan työ olisi ihan oma videoaihe. Jos mä joskus innostun, mä voisin tehdä semmoisen My Day-videon, että minun päiväni kansanedustajana, että vois niinku kertoa, että mitä siihen mun työhön kuuluu. Mutta on siis yleensä tiistaista perjantaihin sitten aina Helsingissä töissä ja siellä punkkaan pienessä yksiössä ne ajat. Joka aamu lähtee käyntiin Helsingissä suunnilleen samalla lailla, eli mä kävelen töihin, oli sää mikä hyvänsä. Mulla on aika näppärä työmatka ja yleensä mä optimoin aamujen ajankäytön sillä lailla, että mulla ei tarvi niinku yhtään ylimääräistä olla siellä kämpillä. Eli nukun siihen asti, kun vain on mahdollista. Sitten tietenkin kuljen edelleenkin Savukoskella aina välillä. Arki on siis Pudasjärven ja Helsingin välillä pääasiassa. Töitten takia pitää käydä myös aika paljon Oulussa. Semmonen on minun arkipaletti nykyään. Mä tiedän, mulle sopii tuo matkalaukkuelämä ihan hyvin, niin ei mulla ole sille mitään valittamista. Mulla on aina matkalaukku pakattuna ja elänyt matkalaukussa
kuitenkin nyt jo 6 vuotta ylikin, että on ollut useampi koti, niin tää tuntuu ihan luonnolliselta ja helpolta. Se mun työn ulkopuolinen vapaa-aika koostuu niin ihan samalla lailla kuin aina ennenkin, eli lampaat löytyy, niille kuuluu edelleenkin ihan hyvää, tai ainakin mä oletan niin. Miten meillä on Liisa mennyt pari vuotta? Onko mennyt hyvin? Miten meillä on Lempi mennyt pari vuotta? Onko meillä mennyt ihan hyvin? No on. Kesällä mä kuvasin itse asiassa videon pätkiä aika paljonkin lampaista, kun mä ajattelin, että mä tekisin semmoisen lammaskuulumisvideon, mutta mä nyt en saanut sitäkään tehtyä. Mutta... Nämä on niin törkysiä nämä puitten juuret, kun nämä lampaat kaikki päivät vaan makkaa täällä ja sitten käy syömässä. Niin. Lempi, tuleko tänne? Moikka, terve. Terve ja moi. Sitten on tietenkin poroja ihan normaalisti, matkailuhommia ihan normaalisti. Elämä on ihan mallillaan, en mä valita ollenkaan. Onko herkkuja? Sitten kun on vapaa-aikaa, niin sitten voi esimerkiksi lähteä retkelle kuvaamaan videoita. No, olen tehnyt kyllä täällä muutakin kuin kuvannut videota, että tämä on oikeastaan aika pieni osa tämän mun reissua. Mutta mulle on siis ollut tosi tärkeää, että mä oon voinut kaiken hektisen työarjen ja monipaikkaisen elämän keskellä pitää omat peruselämän palikat sillä lailla hallinnassa, että saa olla riittävän paljon myös perheen kanssa ja luonnossa ja elää niin kuin aina ennenkin luonnonkierron mukaan. Että se on kyllä semmoinen henkireikä. Oon siellä etelässä tiistaista perjantaihin, niin se on aika pitkä se työpäivä. Mä laskin, että kyllä semmoinen 12,5 tuntia oli mun keskimääräinen työpäivän kesto viime syksynä, että mä oon vähän semmoinen joko tai ihminen, että joko mä teen ihan täysillä tai sitten ei ollenkaan, että teen tätä työtä nyt sitten ihan täysillä ja elän tätä elämää ihan täysillä ja mä teen mieluummin niin kuin tiukkaa päivää ja sitten vielä yhden päivän vapaana kuin silleen, että mä joka päivä tekisin pikkusen jotain. Sieltä tupruaa savu. Ei se kyllä kauhean hyvin näy, mutta näyttää siltä, että mä pääsen pian paistamaan sen mun makkara. Mä oon päivittänyt mun elämää aika aktiivisesti Instagramiin ja päivitän siis edelleen sitä storia sinne aika paljon. Eli jos haluaa mun arkikuulumisia nähdä ja kuulla, niin se Instagramin story, Olga-Maria OP nimellä löytyy. Sitä voi käydä katselemassa, että mitä minä puuhailen. Politiikka-asioita mä päivitän sitten Facebookiin. Ihan siellä nimellä Olga Oinas-Panuma. Olga Oinas-Panuma nimellä se löytyy. Sieltä voi käydä katselemassa mun kuulumisia. Mulla on niin kovaa nälkä, että mä en edes malta ottaa oikeaa hiillosta. Mä potkin vaan nuo puut tuolla, että jos tämä täällä nyt kypsys. Nyt semmonen yksi ihan olennainen asia jolahtaa mieleen, että tuleeko näitä videoita lisää. En osaa sanoa. Jos aika riittää ja intua piisaa, niin mä kyllä mielellään tekisin videoita ihan nimenomaan siis jostain aiheesta, enkä tämmöisiä pelkkiä höpöttelyjä. Mutta katsotaan, se selviää sitten kun selviää. Ei mulla muuta. Moi moi ja kiva kun katsoit tämän videon.